Nyt hyvä asiakkaamme. Tämä riisi on valmis. Laitetaan tämä tänne. Tää on kehu. Otetaan minä vielä näytän lähempästä. Elikkä katsotaanpas mitä iso kokoinen tässä tuli. Joo, näetkö sama kuin spagetti. Se on niin hyvä riisi. Elikkä nyt kaatetaan. Ei. Se kaatetaan tuohon. Näin. Vähän ihan kylmää vettä kattilaan. Näettekö? Se on tosi hyvä riisi. Miten näkyy? Kun minä itsekin ei näy hyvin. Tämä riisi. Minä kaatan ensin kattilaa. No niin. Nyt näette miten se hyvä riisi tää on. Todella ihan irtonaisia. Siellä jos haluat voi lisätä jotakin mausteet ja kaatetaan uudelleen tämä kattila takaisin. Minä vielä näytän. Eli miten toimii. Nyt on kaatettu kattilaan ja vähän järjestetään näin. Eli siistinä. Siinä. Näin. Ja sitten meillä on tässä aurinkonkukkan öljy. Aurinkonkukkan öljy laitat ihan keskeltä vähän näin. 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 Ja sitten laitetaan takaisin tämä hellon päälle. Ja tämä jos meillä on puhtas joku kangas, se laitetaan kangan kanssa tänne. Ja se hautuu noin 15 minuuttia. Sitten syötävänä. Näettekö mikä hieno riisi? Se kurisee.